Mitä tilastot kertovat nuorisotyön digitalisaatiosta? Lähdetään yksinkertaisesta kysymyksestä. Missä Suomen kunnissa tehdään digitaalista nuorisotyötä? Karttaan on merkitty vihreällä ne kunnat, joissa tehdään digitaalista nuorisotyötä. Punaisella taas ne, joissa ei. Kun katsotaan maakuntakohtaisesti tilastoja, niin Keski-Suomi nousee esiin yhtenä vähiten digitaalista nuorisotyötä tekevistä maakunnista. Kun on kysytty, onko digitaalinen nuorisotyö kautta verkkonuorisotyö osa kunnan palvelua, niin 59% Keski-Suomen kunnista sanoo, että kyllä on. Keski-Suomen kuntien diginuorisotyön luvut ovat aikaisempinakin vuosina olleet hieman jännät. Esimerkiksi 2016 samainen luku oli vain 9%. Mutta voimmeko tehdä johtopäätöksiä tuijottamalla näitä tilastoja? Vilkaistaan yksittäisen Keski-Suomen kunnan Laukaan tietoja. Laukaassa tämän mukaan on tehty digitaalista nuorisotyötä viimeksi vuonna 2015. No se ei pidä paikkaansa. Et se on, kuten tuossa aiemmin juteltiin, niin se on todennäköisesti mun moka sinne tilastoihin. Mä oon täpäännyt sieltä sen kohdan. Eli yksinkertaiseksi oletettu kysymys, että missä kunnissa tehdään digitaalista nuorisotyötä, ei olekaan niin yksinkertainen. Tilastot eivät kerro, mitä asioiden taustalla on, ja näyttää siltä, että kyselyt saattavat vääristää tietoa.